No niin. Elikkä siis kaikille ei välttämättä toiminut se edellinen Maniglitch-versio. Nyt tämä toimii. Mä oon edelleen 1.11 Xboxilla ja Pleikkarilla. Tää nyt varmisti, että tää toimii. Mä oon tehnyt tän nyt niin monesti, että tää toimii kyllä vasta varmana. Elikkä siis taas siis olisi, että täältä kaupasta ostettaisiin tää täältä kaupasta. Niin Journey. Se olisi se niin tavallaan siinä limusiinikin käy, mutta Journey on vähän halvempi. Mä en pysty ostamaan, että mä oon ostanut sen jo. Sitten soitetaan Pegasukselle ja tilataan se. Ja senkin mä oon tehnyt jo. Nyt sitten vaan se pitää mennä hakemaan vielä. Sieltä mistä se on tilattu. Eli mä en taaskaan ei oo leikkautta videota yhtään tai mitään sen takia, että te näette, että se että pystyy tekemään. No niin. Mä en nyt sitten tässä videon päivityksessä tai edellisen videon päivityksessä tavallaan tää on. Niin mä en rupea nyt mitään lupaamaan, että toimii missään muualla kuin täällä Vinewood Hillillä olevassa talossa. Eli siis täällä se nyt varmasti toimii. Niin monesti kokeiltu. Ja sitten sun pitää taas olla invite onlyssa. Ja jos tää glitchi nyt jossain vaiheessa feilaa, niin meet vaan story modeen ja teet uuden invite only session. Kattokaapas, rank up. Tää oli ihan nätisti, tässä tuli samalla. Pääsin Bountista, niin sai 193 ränkkiä. Joka tapauksessa nyt auto tähän oveen eteen. Nyt voi olla kaasu vaikka pohjassa, niin kuten näette, se vaan ruopii. Näin. Mä tuun pois. Juoksen tän auton ympäri. Se sitten menee garageen. Ja niin täällä sitten mä otan sen auton, minkä mä haluan duplikeiltä myydä. Siitä saa enemmän autosta, jotka sä oot ite ostanut. Tuli todistettua. Tämä atteri on kopsattu. Siinä on vähän modauksia. Ja sitten mä ostin ite atterin. Niin sitten tästä saa vähän enemmän. Jotenka siis mä myyn tän. Miten näyttää, on täysille piritettyä kanssa. Näin. Mä menen ulos garagesta. Nyt se vähän aikaa lataa, mutta kun se spawnii ulos, hetkenä minä hyvänsä, koska se hetki tapahtuu, sitä en mä tiedä. Noin, nyt tuli se hetki. Nyt me tulemme autosta ulos, kuten näette. Siinä autossa ei näy trakkeria. Ei näy, että se olisi oma auto mitenkään. Se on tällä kohdalla, mutta sinne ei näy yhtään mitään. Eli sitä tarkoittaa nyt, että se glitchi todennäköisesti tulee onnistumaan. Mä menen tänne autoon. Tää voi soittaa jälkikäteen, jos ei sulla ole yhtään rahaa, mutta siis mä soitan nyt itse tässä vaiheessa tän auton Mors Mutual Insurancelta. Näin. Ja nyt sitten käyn ostamassa Karin Rebelin. Ja älkää ihmetellä, kun mulla ei hirveästi ole rahaa. Näin. Värille ei ole mitään merkitystä. Jos nyt otettaisiin vaikka... Minkäköhän värisenä mä se äsken otin? Valkoisen. Not sold. Onko mä ostanut se? Ja. No, ihan sama. Elikkä siis sun ei välttämättä tarvitse ostaa aina uudelleen. Että jos sä ajat sen garagees, niin sitten niin kattokaa, kun siinä on semmonen, kun sä tilaat sen tässä glitchissä, niin sun pitää ajaa se garagees, ettei se katoa. Niin että jos sä et halua ostaa aina uutta, niin ajat sen vaan autotallissa ja sitten vasta teet uudelleen. Nyt sitten, sillä ei ole mitään merkitystä, missä vaiheessa tämä auto tilataan. Monet väittävät, että sillä on merkitystä, mutta mä oon kokeillut vaikka missä, että sillä ei ole merkitystä. Mutta monet tekee silleen, että eturenkaat on viivan toiselle puolelle, tässä suurin piirtein. Sitten soitetaan mekaanikolle. Sitten täältä löytyy. Mitä vittua.
vähän bugaa taas se. Mutta mä en aio leikata tätä kohtaa kuitenkaan. Koska monesti on hauskaa, että mä peilin. Noniin. Niin, sitten telataan se reveeli. Niin tosiaan. Nyt ootan tässä kohdassa. Soitan mekaanikolle. Täällä on rebel. Nyt mä tilaan sen. Me odotetaan, että se tulee. No niin. No niin, nyt tänne ilmestyy Karin Rebel. Näin. Nyt mä jätän vaan Los Santos Customsi. Ihan normaalisti, se ei ole mitään outoa. Sitten Sel. Ja tästä saa nyt 150 000, 149 jos tarkkaillaan, mutta pyöristää nyt vähän. Jos se on täydessä kunnossa, niin saa 150 000. Ja toi näkään nyt vähän bugaa. Niin. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Jos te nyt ette saa vieläkään toimimaan, niin kommentoikaa, laittakaa viestiä. Tykäkkää, jos saatte toimimaan. Mä haluan varmuuden siitä, että te ette ole peilannut mitenkään. Että se niin, te saatte sen toimimaan. Mä haluan, että teilläkin on rahaa, koska kaikkea ketuttaa, jos tulee jotain uutta ja sitten ei ole kellään rahaa ostaa yhtään mitään. Niin. Muistakaa kommentoida, tykätä, mitä ikinä. Mä oon ainoita suomalaisia, jotka tekee näitä glitchivideoita. Jotenka tilakkaa mun kanava, niin saatte lisää. Mä periaatteessa pystyn näyttämään teille melkein, mä tiedän niin paljon glitchejä, että voitte kysyä, että viestillä, että jos te haluatte tietää jonkun glitchin, että vaikka miten ampua karagessa, sen mä tiedän kanssa. Tai siitä mä voin tehdä vielä videon, mutta tää nyt tuli tähän väliin. Tää siis toimii tässä 1.11, joka kohta päättyy, niin sen takia mä halusin, kun tällä viikolla tulee päivitys, näyttää teille, että te ihan oikeasti pystytte siihen, että saatte rahat siihen kasaan, että ei kenenkään tarvitse sitten jäädä ilman rahaa. Se on sitten taas se morjensta, ja tää oli siis minun Chefnie00 videoitu, ja nähdään taas jossain vaiheessa erilaisissa merkeissä. Se on moro.